mäki nykyisellä nimellä, sen takia, että siellä on veistos, joka kuvaa lintaa. Meillä on epos Kalevipoika, joka on aika lailla lainaus Kalevalasta. Ja siellä muun muassa kerrotaan, että sankari Kalevi kuoli ja hänen leskensä Linta rupesi kivilohkareista kantamaan kasan autokukkulan vainajalle. Hän kantoi niitä kivejä isiliinassaan. Ja sitten kun hän niitä kantoi koolle, eräs kiveistä putosi hänen varpalleen. Hän rupesi itkemään ja itki koolle järven. Järvi sijaitsee täällä Tallinnassa lentokentän lähettyvillä. Järven vettä Tallinnassa käytetään juomaan vetenä. Ja siinä syy, miksi Tallinnan vesi maistui suolaiselta ja janolta aika lailla. Ja tämä järvi on edelleen käytössä. Näköjään sitten järven vettä riittää. Järvi sijaitsee ylempänä kaupunkia Lasnamäen törmällä ja omalla painolla vesi virtaa alas kaupungille. Ja vasemmalla on taas hallihauta. Siinä on puisto tätä nykyisin. Ja sitten edessämme on taas maavalli vanhalla nimellä Harjavesi Kilpeläisessä ja puolustustorni tai tykkytorni. Purkista kyökkiin näkyy myös siinä edessä. Vasemmalla patsaskuva erästä virolaista kenraalia, siis ei Leninia, kuten usein on luultu. Ja tämä kenraali oli joskus Viron armeijan perustaja. Kikintä Kökkö. Nimi johtui siitä, että torni oli yläkaupungissa. Sen partiolla oli hyvä mahdollisuus katsoa alakaupungille päin. Siellä savuviivut olivat leveät ja hyvin näki sen mukaan, mitä keittiössä puuhattiin. Kikintäkökissä on tällä hetkellä museo. Ja nyt näkyy edessämme yläkaupunki, näkyy Nevskin katedraali, ortodoksian pääkirkko ja tämä vaaleanpunainen tuossa noin on meidän parlamenttimme talo. Eli tässä toimii virolainen eduskunta, Riikikoku, rakennus on 1700-luvulta. Ja vasemmalla istuskella Linta, Itkäkyyneleiden järveä koolle. Tuossa noin näkyy veistos, joka on sama Veitsenbergin tekemä, joka siis teki sen aamun, siis auringon lasku veistoksen ja auringon nousu veistoksen myöskin. Hän on ensimmäisiä virolaisia taiteilijoita. Ja me jatkamme. Vanhan kaupunkiin ei bussin ikkunasta paremmin pääse tutustumaan, mutta me kierretään bussilla vanhan kaupunkiin, josta siis ylä- ja alakaupunki ovat vieläkin aivan eri ilmeisiä. Se johtuu siitä, että vaikka periaatteessa yläkaupunki on vanhempi, siinä ei ole paljon vanhaa jäljellä. Siinä oli vuonna 1648 oikein paha tulipalo, jonka jälkeen ei jäljellä tuomiokirkko ja yksi asuintalo. Kaikki muut rakennukset ovat tulipalon jälkeiseltä ajalta. Mutta alakaupungissa osatti välttyä tulipaloja. Siellä raati päätti asioista ja raatin päätöksen mukaan ei saanut rakentaa puutaloja. Joka talon luona oli vesitynnyri, niin sitten alakaupunki on aika hyvin säilynyt ja siellä on paljon enemmän vanhoja rakennuksia 1400-luvulta. Pinta-alalta molemmat ovat verraten pieniä, yhdessä pinta-ala jotain alle 40 hehtaaria ja yläkaupunki siitä vain 11 hehtaaria. Ja me tulemme nyt Tynismäelle luonnon kukkulalle, jossa tulemme näkemään Viron suurimman kirkkorakennuksen, Kaarlen kirkon. Ja Kaarlen kirkko näkyy kohta etuvasemmalla. Siinä on kaikki Viron parasta. Se on Viron ensimmäinen luterilainen kirkko, jonka luterilaiset rakentivat itselleen. Ne yrittivät toisessaan panna parastaan. Siinä on erittäin kaunis Köylerin maalama alttaritaulu, joka just kunnostettiin. Ja siinä on aika hyvä kellokokoelma, jota tällä hetkellä kunnostetaan. Oikealla on kansalliskirjasto, Rahvus Raamattukoku Viroksi. Rakennus valmistui 1992 ja on valtion tasavaltojen suurin kirjastotalo rakennuksena. Eli erittäin iso.
Ja tässä rakennuksessa siis toimii kirjasto ja yksi pieni kokeileva teatteri myöskin. Ja tässä edessämme on puisto. Siinä oli tämä paljon puhuttu Neuvostosotilaan muistopatsas, joka täältä siirrettiin vuonna 2007 pois, joka ei miellyttänyt Tallinnan virolaisia. Sitä seurasivat monta rauhatonta yötä. Ja siinä syy, miksi tällä puistossa ei ole yhtään muistopatsasta. Ollaan häiritsemättä ketään täkäläisiä, venäläisiä enää. Ja tässä vasemmalla nyt vanha yläkaupunki. Me mennään puistokojan kautta Vapauden aukiolle, joka on edustusaukeamme. Ja etuvasemmalla tulee sille, miten uusi Vapauden risti, joka tänne laitettiin vuonna 2009. Ja siitä keskusteltiin paljon. Ja loppujen lopuksi siitä tuli sellainen lasiristi, tsekkiläistä lasia. Kai toivottiin, että siitä tulee oikein edustavaa, mutta kohta näemme, että se on sellainen varsin harmaa ja vaatimatonta, varsinkin siihen nähden, mikä rahaa siihen on upotettu. Eli päätös ei ollut oikea, mutta nyt se on sellainen ja sen näköinen. Eli vasemmalla on tämä lasiristi, miten ainut muistopatsas Viron itsenäistymisellä, ensimmäisellä itsenäistymisellä. Oikealla on kaupunkitalo ja vasemmalla taitetalo 1920-luvultaan ja vasemmalla Johanneksen kirkko myös 1800-luvultaan. Ja tällä Vapauden aukiolla järjestetään siis erilaisia tapauksia useimmiten. Ja nyt tässä vasemmalla on Pärnun valtatie, joka on toinen niistä kahdesta valtatiestä, joka Viru-hotellin luota alkavat kaksi eri valtatietä. Vasemmalla on vanha alan kaupunki. Tämä rakennus vasemmalla on eräs koulu. Sitten sitä seuraava rakennus vasemmalla on kirjasto. Ja kohta näemme vasemmalla Estonen teatterin vuodesta 1913, eli se täyttää tänä vuonna 100 vuotta. Sitä on aika lailla juhlittu. Estonen teatteri on suomalaisarkkitehtien Lindgrenin ja Viivelöinnin suunnittelema ja toimii kansallisoopperana. Rakennus ei ole sitä varten kovin sopiva, akustiikka ei ole hyvä, mutta parempaa meillä Tallinnassa ei ole. Ja oikealla on siis Solaris-keskusta, edusta uutta itsenäisyyttä. Täällä oli neuvostovuosien aikana eräs koulutuskeskus, joka katsottiin parhaaksi ajoittaa. Ja tässä Solariksessa on paljon kauppoja, monia erilaisia ravintoloita ja kahviloita, 7 elokuvasalia ja iso konserttisali Nokia. Se on nimetty sitten Suomen Nokialle, jota meillä Virossa on paljon kunnioitettu. Ja Nokia on tällä hetkellä Tallinnan suurin konserttisali. Siinä järjestetään myös erilaisia musikaaliesityksiä ja suomalaiset ostavat sinne usein lippuja. Ja tänään ja huomenna täällä esiintyy eräs ranskalainen teatteri. Ja sen Solaris-rakennuksen paikkeilla oli neuvostoaikainen koulutuskeskus, joka hajoittamista vastaan kaupunkilaiset olivat, niin sitä rakennuksesta jäi vähän jäljelle. Tämä torni oikealla, joka näkyy, on sitä edellisestä rakennuksesta säilynyt, kun kaupunkilaisten kanssa sovittiin, että jotain jäi jäljelle. Tämä Valkoinen talo edessämme edustaa neuvostovuosia, oli kommunistipuolueen toimeenpanevan komitean talo. Ja tässä nykyisin toimii välisministerium, eli ulkoministeriö, se on viroksi. Ja me tulemme seutulle, joka on varsin vanha. Tässä on joskus ollut joen takana kaupunki Paivastalo, joka on 1300-luvulta säilynyt. Ja tänne on nimenomaan rakennettu tälle seutulle niitä uusia pilvenpiirtäjiä, mitä rakennettiin viime vuosituhannen lopussa ja tämän vuosituhannen alussa. Sitten sen jälkeen oli lama eikä rakennettu lainkaan.
Ja nyt sitten tänne tulee kohta nousemaan uusi pilvenpiirtäjä. Nyt oikealle siinä vanhat rakennukset on hajonnut.